Ristiriitan välisen taistelun yhteydessä uskon levittänyt sotatoimensa Suomen alueelle hyökkäämällä rauhallisen kansamme kimppuun. On meidän velvollisuutemme puolustautua, ja me tuomme sen päättäväisenä ja yksimielisenä kaiken käytettävissä olevan moraalisen ja sotilaallisen keinoin. Mahdollisuutemme selviytyä tästä toisesta puolustustaistelusta, menestyksellisestä, ovat tällä kertaa vallan toisenlaiset kuin kymmenen, jolloin yksin seisoimme idän suuren jättiläisen puristuksen. Suurpaksin valtakunnan sotavoimat, nerokkaan johtajansa valtakunnan kansleri Hitlerin komennossa, käyvät rinnallamme menestyksellistä taistelua meille tuttuja Neuvostoliiton sotavoimia vastaan. Sen lisäksi eräät muut kansat ovat aloittaneet sotatoimet Neuvostoliittoa vastaan, niin että nyt on muodostunut yhtenäinen rintama Jäämereltä Mustalle merelle saakka. Neuvostoliitto ei näin ollen kykene asettamaan meidän puolustusvoimien vastaan sitä musertavaa ylivoimaa, joka viime kerralla teki puolustustaistelumme epätoivoisesti. Nyt Neuvostoliitto on joutunut lukumäärältään tasavertaiseen taisteluun, jossa meidän oman puolustuksen onnistuminen on varmaa. Harastuneet puolustusvoimamme käyvät yhtä rohkeina ja yhtä alttiina, mutta paremmin asetettuina ja varustettuina kuin viime sodassa taisteluun isänmaan vapauden, kansamme elintilan, isiemme uskon ja vapaan yhteiskuntajärjestyksen puolesta. Kansalaiset, vuosisadat ovat osoittaneet, että paikalla, minkä kohtalo on kansallemme antanut, ei pysyväistä rauhaa ole voitu saavuttaa. Idän paine on aina ollut meitä vastassa. Tämän paineen helpottamiseksi, ikuisen uskan hävittämiseksi, tulevien sukupolvien onnelliseen ja rauhallisen elämän turvaamiseksi, me nyt käymme taistelussa. Ja meillä on tällä kertaa ehkä paremmat mahdollisuudet onnistumiseen kuin kenties milloinkaan ennen. Kohtalon Herra, mitä käsissä kansamme elämä on, johdattakoon meitä ja vieköön taistelumme lopullisen voiton.